Morjes. Sunnuntai pitäisi olla lepopäivä. Mutta mulla nyt kävikin semmoinen tuuri, että mä joudun hoitamaan meidän verkkokauppaa. Joo, mun pitää nyt myydä tavaraa, kun Tiina on pois. Tämmöiselle korillekin löytyy ostaja, tulee muuten hakemaan sen tänään. Ja sitten on menossa tavaraa. Lehdet mä löydän, mut sitten täällä mä pengon, niin onko nämä puuvillakankaita. Ehkä ne on, en minä tiedä. No, että mä veikkaisin olevan rohdin pellavaa. Kyllä täytyy sinne sairaalaan soittaa, ei tässä tuo mitään muuta. Pitäisi löytää keskiaikakaavatkin jostain. Täällä on jotain. Mutta onks ne keskiaikakaavoja? En minä tiedä. Sitten mun pitäisi pakata ne vielä hienosti ja mahdollisimman pieneen tilaan. Ja ostaa kuljetus netistä, postilta. Tulostaa joku osoitekortti vai mikä se on. Ja taas joutuu opettelemaan uutta. En mä tämmösiä osaa. Mut jos mä nyt osaan vaikka asentaa Windowsi uusiksi, niin eiköhän nyt tommosenkin opi. Kunhan saa rahat ensin. Se on tärkeintä. Joo, katsotaan miten äijän käy. Jatkamme myöhemmin, ehkä jo iltapäivällä, vielä ehditte karkuun.